Teemu Kela ja veljekset Toivosella ja Terrafamen avolouhoksella toimitaan. Eli meillä on täällä alueurakointia, tiehoitoa ja pieniä infrahankkeita ympäri louhosta. Ensin fiilikset on hyvät, että meillä on näitä pieniä töitä pitkin kaivosta ja kaivospiiri on tosi iso täällä, niin joudutaan kuskailemaan koneita, pienempiäkin kaivinkoneita täällä alustaisia pitkin kaivosta. Niin sille on hyvä ollut, niin ei tarvitse ajella enää ees taas. Siirros voi tällä alueella olla useita kilometriä, että puhutaan pikkusen alle 10 kilometrin siirrosta pisimmillä. Laite nopea ajaa kyytiin tuohon normaalilla vettiin verrattuna varsinkin jos katkaistaan, jonka jälkeen kaivinkone ajetaan kyytiin. Että tällä mennään paikalle ja kallistetaan ja ajetaan kyytiin. No, nämä edellä mainitut ja sitten, jos ajatellaan, meillä liikkuu paljon pyöräkoneita tontilla, niitä joskus vikaa tulee ja jää tuonne tien varteen, niin niitähän voidaan sitten hakea viottuneita koneitakin hallille remontoimaan. No kyllä, esimerkiksi isoja aggregaatteja ja isoja vesipumppuja on tuolla louhoksessa käytössä. Pion kanssa ei ollut ongelmia, että otetaan pikkusen painokuormaa talvella kyytiin, että rampit on jyrkkiä, mutta hyvin kyllä tuolla dumpperilla nousee ylös. Talvikäytössä ei ollut ongelmia, että hyvin on toiminut.